Joo, kun mä kuulin, että sä harrastat sitä agilityä, niin kuin usein sä sit treenaat niiden koirien kanssa? Missä sä käyt treenaamassa? Onko sulla joku aina sama paikka vai vaihteleeko se vai? Oletteko te oikein jossain niinku sarjamestareita tai jotain siinä? Eikö niissä ole eri sarjoja tai jotain siinä agilitissa? Mä en ihan hirveästi siitä tiedä. Onko sulla jotain muita harrastuksia tämän agilityn lisäksi? Kun sä käytät niitä tulkkeja, niin kuinka tärkeänä sä pidät sitä, että tulkit tulee koirien kanssa toimeen? Oletko käyttänyt muita kommunikaatiomenetelmiä tai kokeillut kuin viittomia? Mitä vinkkejä sä haluaisit antaa meille tulkkiopiskelijoille sit tulevaan ammattiin? Onko sulla jotain semmoista, mikä sun tulisi mieleen? Onko sulla yleensä aina ne samat tutut tulkit vai vaihteleeko ne usein? Kun sä kerroit, että sä harrastat siellä Liedossa, niin asuksä kanssa siellä Liedossa vai mistä päin sä oot? Vai? Okay.
Niin siis asut nyt vai oot kotoisin? Asuuko se nyt Paimiossa? Oot kotoisin sieltä myös? Eli on talo Paimiossa. Joo. Asuuko sä yksin vai jonkun kanssa? Mikä niiden kissojen nimet on? Onko sulla niille kaikille niinku koirille ja kissoille kaikille sit omat viittomat? Onko se keksinyt niille? No, onko sun lapsenakin ollut paljon eläimiä vai vasta nyt vanhemmalla iällä? Minkä rotuisia sun koirat on?
harrastatko sä kaikkien koirien kanssa agilitia vai vain jonkun tiettyjen? Mitä oro tarkoittaa? Minkälainen koira oro on? Onko se niinku riakas vai kiltti vai? Onko nämä kaikki koirat tullut sulle ihan pentuna vai onko osa tullut aikuisena vai millain? Tuleeko kissat ja koirat hyvin toimeen sit yhdessä? Onko sulla siellä pihalla jotkut aitaukset niille koirille vai onko ne ihan sisä?
Käykö se täällä Diakissa usein? Tällai meitä opiskelijoita auttamassa. Sulla varmaan menee aika paljon aikaa näiden koirien kanssa, mutta teetkö sä sit vielä jotain muuta työtä tai jotain?